Kuulin, että ystäväni Jänis on jo vaihtanut päälleen talviturkin. Mitä se tarkoittaa? Jänis vaihtaa väriään talveksi. Kesällä Jäniksellä on ruskea kesäturkki ja talveksi se vaihtaa päälleen valkoisen talviturkin. Oho, enpä ole kuullut moisesta. Me pöllöt emme vaihda väriä. Osaavatko jotkut muut eliöt vaihtaa väriään? En tiedä. Kysytään tutkijaystävältämme. Maailmassa on paljon eläimiä, jotka osaavat muuttaa väriään. Eläimet muuttavat väriään eri syistä. Tässä muutamia esimerkkejä väriä vaihtavista eläimistä. Jäniksellä on suojaväri. Se on kesällä ruskea ja talvella valkoinen. Värin ansiosta jäniksen on helppo piiloutua saalistajilta. Kameleontti sen sijaan vaihtaa väriään lämpötilan ja mielialan mukaan. Kukkahämähäkki osaa muuttaa väriään joko keltaiseksi tai valkoiseksi, jotta se voi vaania saalistaan piilossa. Mustekala viestii toisten mustekalojen kanssa vaihtamalla väriään. Mutta tiesitkö, että osa kasveista osaa vaihtaa myös väriään? Tällainen kasvi on punakaali. Voin näyttää teille, miten punakaali vaihtaa väriään. Näissä koeputkissa on punakaalivettä. Siihen on siis irronnut punakaalissa olevaa violettia väriä. Kun punakaaliin tiputetaan hapanta nestettä, kuten sitruunamehua, se vaihtaa väriään. Punakaalivedestä tulee happamassa nesteessä pinkkiä. Kun punakaalin tiputetaan emäksistä nestettä, esimerkiksi ruokasoodaa, se vaihtaa väriään vihertävän siniseksi. Tässä on ohje, kuinka voit itse tehdä punakaalin avulla väriä vaihtavia eläimiä. Kaada ensin kattilaan vettä. Lisää sen jälkeen veteen leikattuja punakaalin palasia. Laita vesi kiehumaan. Anna punakaalien kiehua vedessä 5-10 minuuttia, että punakaalin väri irtoaa veteen. Kun vesi on aivan violettia, kaada se varovasti laakeaan astiaan. Upota sen jälkeen talouspaperin palasia punakaaliveteen ja laita paperit kuivumaan. Kun punakaaliveteen kastettu paperi on täysin kuiva, voit tiputtaa sen päälle happamia ja emäksisiä nestepisaroita ja katsoa, kuinka paperi vaihtaa väriä. Voit leikata paperista erilaisia väriä vaihtavia eliöitä. Hauskoja tutkimushetkiä. Katso, Kettu. Valmistin punakaalipaperia ja leikkasin siitä kameleontin. Onpa hieno. Mutta miten olet saanut kameleonttiin nuo vihreät pilkut? Tiputin punakaalipaperin päälle emäksistä soodavettä ja paperi vaihtoi väriä. Näin kameleontti sulautuu vihreään taustaansa. Mikä otus sinulla on? Ja miten olet saanut aikaan pinkkejä pilkkuja? Minulla on tällainen mustekala. Tiputin punakaalipaperin päälle hapanta sitruunamehua. Tämä mustekala muuttuu pinkiksi aina, kun se on iloinen. Mennäänkö tekemään vielä lisää värikkäitä eliöitä? Kyllä.